Viimeinen aloitustyö Elevatorat Orionin katu 9. Venus Arrow, I really like that. The gaps are boring, stainless steel. Melting 1977, Modern Stain 2005. VS 4902. Mies noin VS, koska tää on painovihe taho. Nice lights. Onks tää sun mielestä ihan hieno kori? On, tässä on saman väriset lamput kuin bunkkerikadulla. Tossa toisessa on myös vähän kirkkaammat. On vielä samanlaiset siinä. Siinä on vähän tumme kori. Ja, this is one much here. Hoi. Ne kääntyy tyttää valo. Aha, tässä on toisen päälle. Ai niinku tää hissi on valo. Tuu. No nyt palaa pitempään ne valot. Ei, ei, yläkerta. Hmm. 2015. 29. tarkastettu 2015. Seuraa tarkastettu 2017. Oh. Yes. Tämä on ollut vammana, kun tämä ei mene pohjaan. Se pistää ihan. That's it.